oot lähtenyt? Oot lähtenyt syömään suklaata? Ilmaisia energioja. Jumalauta, me ollaan kovia jätkiä. Me ollaan. Pikkusen paljon 40 kilsaa vielä. Löydettiin täällä tämmönen roosa kahvila. En tiedä. Hienot penkit meillä täällä. Oleaks fiilis koilla vai mitä? Mika? Nyt se ei vielä. Sä et oo vielä ottanut kaljaa ollenkaan. Ja oot istutellut tossa takapenkillä jo tovin. Ei siinä. Varmaan se Mannerheimin tiellä pöyläkäsellä, mutta pitää varmaan vähän. Sitkö rupee olemaan niinku? Kyllä mä luulen. Nyt toi perkinen polvi! Homoille! Ei siinä. Mennään kattoo sitä kaljaa tuolta putiikista.